Teemme moniosaisen haastattelusarjan Spartakore Fighters ry:stä, joka toimii Mäntsälässä. Mitä Spartakore Fighters ry tekee ja mitä mieltä seuran jäsenet ovat seuran toiminnasta? Sen saamme selville, kun haastattelemme muutamaa seuran aktiivista jäsentä. Moi, kuka sä oot? Otto Merta. Mikä on sun laji täällä Spartakore Fightersissa? Nyrkkeily ja aikaisemmin potkunyrkkeily. Miksi sä tykkäät tästä lajista? No siitä tulee aina treenitessä tulee hyvä fiilis ja täällä on aina hyvä meininki tää sali. Mikä on parasta? No ottelu ja kovat treenit ja sitten mä tykkään just siitä fiiliksestä, mikä tästä tulee. Aina kiva tulla salille. Onko se jätski hyvää? Riippuu jätskistä. Kiitos.